Hyvää päivää kaikille. Nyt tämän paranormaalien ilmiöiden parissa tässä näytän muutaman voimanponnistuksen. Sain just viestiä 1800-luvulla kuolleelta sukulaiselta, että hienosti menee kaikilla muillakin kuolleilla siellä. Ja pahoittelin vaan sitä, että oli uudesti syntynyt hylkeeksi kiinalaiseen sirkukseen. Tässä on tavallinen T-lusikka. Ihan kova metallia, ei väänny itekseen. Ja nyt aion näyttää, miten tämmönen väännetään aivan pienellä liikkeellä näiden voimien avulla, mitä on saanut hankittua. Tuosta vaan hangataan, niin nyt näette, se alkaa taipumaan. Ja noin, näin. Ja näin kävi lusikalle. No niin, tässä vielä toinen temppu, tämmönen vaan savon ja tavallinen avon ja kynä, niin pystyn maagisilla voimilla tätäkin tästä esi-isiltä saadulla voimilla niin siirtämään tuossa pöydällä. Niin, tämmöisiä temppuja on väitetty paranormaaleiksi, ja se Uri Geller on tiennyt 10 miljoonaa omaisuuden tällä. Ja tämä lusikatemppuhan tehtiin niin, että siinä kohti kun näytti, että tämä ei taivu mihinkään, niin väänsi sen siinä mutkalle, jonka jälkeen sitten sitä esitellään vaan tässä. Ja tämä toinen temppu kanssa, YouTubessa löytyy näitä esityksiä, miten nämä paranormaalisti kerrotaan. Tässä vaan puhalletaan tätä kynää, niin siitä on liikaa.